No niin, terve kaikki. Tää on vaan sellainen siitä mun ekasta videosta. Sellainen mikä mun parhain video. Tää video on ihan turha, teidän ei tarvii katsoa. Mutta sitten kohta tulee mun kolmas videoni. Se on Guardian kynääni. No, miten se tapahtuu? No, se kuulostaa siltä puhumalta. Guardiankin kuuntelee lähes koko ajan sen ja sanoo, hyvä kohtaus! On se kyllä hauskaa. No, laittakaa sitten kysymyksiä tämän videon kommentteihin, niin mä vastaan niihin sitten. Teen yhden ison videon. Ja sori kirkasta valoa sitten tuolla. Onhan mun kattolo. Voin pesee sitten. Mutta no, mä menen sitten joskus jotain. Moi! Yritetään laittaa kommentteja.